Moi kaikki, tässä on Igor Russia-kanava, jossa mä teen tutkimusmatkaa Suomen venäläisiin juuriin. Jotkut sanoo, että täällä Vantaalla ei yhtään mitään nähtävää. No se ei ole totta. Tänään me tsekataan Suomen ensimmäisen rautatielinjan ensimmäisiä asemia. Ennen kuin me jatketaan, muista tilata mun kanava, tykkää ja jaa mun videoita, mä itse arvostaa. Ei muuta kuin lähdetään matkaan. Heinäkuussa 1863 Suomen kannalta erittäin tärkeiden valtiopäivien yhteydessä keisarillinen juna kulki yöaikaan tästä Tikkurilasta ohi Hämeenlinnaan. Tikkurilan asema oli yöajasta huolimatta luultavasti tosi hienosti koristeltu juhlallisesti ja sitten ihmisiä oli luultavasti hurraamassa radan varrella. Tällöin oli myöskin ylimääräisiä junavuoroja järjestetty kansalaisille, jotka halusivat mennä Hämeenlinnaan näkemään vilahduksen itse keisarista, joka oli aikamoinen julkkis tietenkin. Merkittävämpi tsaarivierailu tällä asemalla oli tietenkin syyskuun 16. päivä 1863. Tällöin juna siis pysähtyi tälle asemalle ja tsaari tuli ulos siirtyäkseen sitten hevosvaunuilla kohti tonne Treskendin kartano, missä oli suuret juhlat, siellä metsästettiin, syötiin ja juhlittiin. Ja palattiin sitten samalla kyydillä tälle upealla punatiiliselle asemalle ja Helsinkiin. Tätä on vaikea ymmärtää, mitä merkittävä juttu tämä on, koska tsaari oli käytännössä Jumalasta seuraava melkeinpä. Hänen käyntiä valmisteltiin kuukausia. Hyvää päivää. Moi. Tervetuloa siis Vantaan kaupunginmuseoon. Tämä vanha rautatieasema 1862 valmistunut tänne Tikkurilaan. Silloin kun ensimmäinen rautatie siis Suomeen tuli, niin tämä tuli tähän myös ainoaksi kiviseksi rakennukseksi sitten Helsingin ja Hämeenlinnan väliin. Ja tämä on itse asiassa vanhin säilynyt niistä asemarakennuksista. Älyttömästä. Tietenkin tämä alkuperäinen käyttötarkoitus täällä vielä näkyy ja erityisesti nyt ollaan myös haluttu tuoda enemmän vielä esille. Sitten kun tullaan ineen, niin vasemmalla, niin tällainen tila täällä. Meillä on nämä seinäkkeet, eli kaikki mitä täällä on kiinnitetty, niin on näissä seinäkkeissä, että mitään ei itse asiassa ole kiinni näissä itse oikeissa aidoissa seinissä. Tämä rakennus, missä nyt ollaan, niin tämä on ihan valtakunnallisesti arvokas ja suojeltu. Mutta vanhalla rautatieasemalla ollaan ja nämä on ollut sitten eri säätyluokkien niin odotustiloja sitten nämä 3 eri tilaa, eli ei ollut ihan sopivaa, että kaikki säätyluokat on sekaisin keskenään, vaan jokaisella oli omansa. Naisille tietenkin omansa. Ai oli? Kyllä joo. 2. luokka taisi olla tuossa ja 3. luokka tuossa keskellä. Tässä näin on ollut konttoria. Itse asiassa täältä puolelta, jos me käydään tuolla purkkaamassa, niin pystytään vieläkin näkemään vanhat lipunmyyntiluukut. Älytön! Tässä on 1 lippuluukku ja nyt toinen lippuluukuista sitten menetettiin tässä viimeisimmässä remontissa. Yksi ensimmäisen luokan lippu Pietariin. Kiitos. Nämä yksityiskohdat, mitä tässä rakennuksessa on, niin on kyllä aivan upeita. Onks tää mikä luokka tää? Oli se naisten odottelutila. Joo. Mitä tuolla on radan puolelle näyttänyt. Sä voit tulla vaikka tästä kuvaamaan. Siinä näkee, minkälainen ruuhka sitten on parhaimmillaan ollut tuolla. Ties mistä on kyse tässä? VR myöhässä. Kyllä, niin varmaan. Noin. Kuvassa näkyy myöskin sitten aseman soittokello ja sitten näitä lyhtyjä, että silloin ei vielä sähköjä ollut. Muutenkin tämä rakennus sellainen, että tätä tultiin kaukaakin katsomaan. Että tämähän oli korkein rakennus tällä seudulla. Tämä oli ihan maaseutua, matalaa rakentamista. Niin tämä oli todellakin niin kuin komeus ja upeus. This is awesome. Tää on niin siistiä. Saarinajan odotushuoneessa Tikkurilan asemalla.
tavallaan voidaan nähdä, että mistä suurin piirtein se keisari on sitten niillä hevosvaunuilla lähtenyt. Tuossa edelleenkin vähän sieltä Hertaksen tie 1, niin se tulee Hertaksen kestikievarista, jonka ohi sitten kulki. Tien nimessä vielä on kestikievari. Okei. Rakentaminenkin oli keisarin kontrollin alla, ja jos ei keisari jonnekin päässyt, niin sitten tietenkin kenraalikuvernööri hänen toimestaan. Ja julkiset rakennukset ja yksityiset rakennukset, niin niistäkin suunnitelmia piti sitten hyväksyttää kuitenkin, että siinä rakentamiseen on kyllä ollut Venäjälläkin vaikutusvaltaa täällä. Silloin kun on tullut yleinen rakennusjärjestys, niin sekin on mallinnettu sieltä Venäjän puolelta ja näin. Että tavallaan teollinen kehitys lähti, niin siitäkin voidaan sitten tietenkin kiittää tätä 1856 asetusta siitä, että oli pakko lähteä kehittämään teollisuutta, rautatietä ja näin poispäin. Ja totta kai siitä myöskin Venäjä sitten hyötyy, että oma armeijakin liikkui myöskin paremmin ja niin poispäin. Mutta nythän ollaan siis asemapäällikön asuinhuoneistossa. Hän on täällä yläkerrassa sitten asustellut. Siis käynti on ollut täältä. Tämä on se alkuperäinen portaikko. Ja täällä on ympäri taloa pystyy sit huomaamaan näitä tämmöisiä esiinottoja, mitä on tehty. Eli täälläkin näkyy on etsitty näitä alkuperäisiä värejä sitten. Niin joo. Alakerrasta tähän saakka olevat portaat, niin ne itse asiassa on paljon laveammat tai ei mene niin jyrkästi kuin sitten nämä loput. Eli tuolla oli sitten ratatyömiesten asuntoja ja tiloja tuolla ylhäällä. Asemapäällikölle oli helpompi päästä tämmöisiin. Niin, että se oli sen takia. Mutta että tässä tullaan asemapäällikön eteiseen. Eli eteinen ja sitten toinen eteinen ja tuolla on ollut keittiö. Täällä on salin puoli, eli mitä ehkä nykypäivänä sanottaisiin vähän olohuoneen tyyppinen ratkaisu. Ja tuolla on ollut makuuhuoneet ja lastenhuoneet. Sitten, että Vantaallahan on tosi pitkät juuret itse asiassa tässä teollisuudessa ja täältä tuotiin sitten tietenkin paljon työvoimaa esimerkiksi Viaporin linnoitusten rakentamiseen, mutta myöskin oli sahaa ja rautakaivosta ja niin poispäin, eli materiaalia. Helsingin pitäjän nykyisen Vantaan alueen niin merkitys on ollut valtaisa jo silloin. Yes. Wow. Siitä lahjaksi myöskin mukaan lukemista. Kiitoksia. Suuri kiitos, että pääsit tänne mestolle. Että on ollut pitkäaikainen tavoite päästä tänne ja nyt vihdoinkin se onnistui. Niin kiitos sinulle ja Vantaan kaupungille. Kiitos. Tervetuloa uudestaan. Täällä me ollaan kaikkina muina päivinä paitsi maanantaisin. Ilmainen museo ja helposti pääsee. Tämä on ilmainen? Ilmainen museo, kyllä. Tämähän muuttaa kaikki.